rallatusta tuota aina välillä kuuluu. Katsotaan, mitä tänne kuuluu nytte. Hetkinen. Ja tervetuloa Group Gamesin pariin. Tälleen nyt Halloweenin kunniaksi ajattelin pelata tällaista hauskaa, hassun hauskaa peliä nimeltä Five Nights at Freddy's. Ei muuta kuin pelaamaan. Ja tässä pelissä me olemme ravintolassa, pizzaravintolassa, keskellä yötä. Olemme vartijoita ja täällä sitten pitää tuota poveria säästää. Okei, nyt katsotaan hieman kameroita täällä aina välillä tsekkailla. Mutta ilmeisesti täällä nämä oliot liikkuu. Ja jos ne näkee mut ilman tollaista pukua, niin ne yrittää tappaa mut. Tämmösen käsityksen mä oon tästä pelistä saanut. Mutta jotenkin tässä pitää tuota poveria säästellä, että ei kannata ehkä ihan hirveästi tsekkailla tonne. Nyt vaan tässä venaillaan, että joku tulee käymään ja ihmetellään, jos tulee jotain jänniä ääniä tänne. Tää on kyllä hyvin jännittävä niin kuin ravintola. Siis ne on aivan älyttömän hirveän näköisiä nämä örkit, mitä täällä on. Tossa Celebrate-juliste. Siis ihan järkyttävän näköisiä ukkeleita. Ja tosiaan niin täällä pystyy pistämään ovet kiinni tällä tavalla, mutta niitä ei kannata pitää koko aika kiinni, koska muuten toi poveri loppuu ihan liian aikaisin. Toi sirkusmusiikki on jotenkin tosi kuumottava. Siellä 5 yötä täällä pitäisi koittaa selvitä. Aika rento palkka vaan juoksee ja tässä ollaan. Ei oo mitään hätää. Nyt kuuluu jotain ääniä. Oh, no on muuten liikkunu. Oh! Mikä vittu toi on? Hyi. Tässä saatana dam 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 dam. Ei vitsi, mitä ääntä noi pitää. Tosiaan ovet pitää laittaa heti kiinni, jos tuolta näkyy jotain. Rallatusta tuolta aina välillä kuuluu. Katsotaan, mitä tänne kuuluu nytte. Hetkinen, onks tuo joku? Ei. Hyi saatana! Vitsi, nää on kuumottavia. Kuka hemmetti haluu tämmöseen... tämmöseen ravintolaan, missä on tämmösiä ukkoja liikkumassa. Oh! Toi on ihan lähellä siis. Okei, eli tää on niinku tässä ihan viereisessä huoneessa. Oh. Oh! Hyi vitsi! Ovi pysyy visusti kiinni, sen mä voin luvata. Tsekataas tonne toiselle puolelle. Ei näyttäis olevan mitään. Noni, me ehkä selvitään tää yö. Kello 5 AM. Itse asiassa me voidaan varmaan avata toi ovi, koska... joo, ei siellä oo ketään. Hetki... oh! Selvittiin yksi yö. Jee! Ai että. Mutta selvitäänkö toista yötä? Okei, eli nyt on toinen yö. Ja meidän pitää... okei, no on nyt jo liikkunut. Ei jumalauti. Meidän pitää käyttää paljon enemmän noita... okei, onks tuollakin joku jo? Oo, nyt kyllä... mitä hittoo? Nyt pitää tosi näitä valoja käyttää paljon useammin. Okei, toikin on taas liikkunut. Joo, toi on ihan lähellä jo. Nyt sinne liikkuu. Toi vittu, mä pelästyin pahasti. Hyi saatana. Ihan siis... oh. Ihan järkyttävää, ihan järkyttävää. Siis, no. Koitetaan selvitä. Kuitenkin.
Joo, eli tosiaan niin, niitä jumpscareja on tässä ihan kivasti, juu. Okei, tuolta on liikkunut joku veke. Moro vaan! Se lähti liikkumaan. Silloin noita ei näe, kun ne liikkuu tuo kamerassa. Mä nyt kuumottaa, että se on jossain... Okei, se on vitun lähellä. Toi jäbä on tossa ihan meidän niin kuin, huoneen ulkopuolella. Tää on nyt paha, koska me joudutaan käyttämään tota... ovea. Meiltä menee tota poveria. Jos se poveri kuluu loppuu. Mitä? Door on kiinni, se on ilmeisesti tuolla pihalla on joku. Koska tuli tommonen ääni, kun mä välkäytin noita. Tsekataanpas, jos avataan toi. Siellä ei enää ketään, okei, hyvä. Siellä oli äsken se jäbä oli tossa pihalla. 2 tuntia pitäis pärjätä vielä. Kuuluu sirkusmusiikkia, hyi vittu. Mä pelästyin oikeesti tossa äsken niinku vittu pahiten vähän aikaan. Okei, nyt me ollaan tuo... Nyt on vitun lähellä. Mä en kestä, kun ne... Toi edelleen tossa. Nyt on vitun lähellä. Okei, nyt pitää olla helvetin varovainen, koska jos mä pistän valon päälle, niin... Tulee... 3 palkin verran tota poveria menee. Okei, toi on lähtenyt tuolta. Toi on vitun lähellä. Ei vittu, mulla loppuu kohta oikeesti nää powerit. 3%, mitä vittua? 1%! Nyt on pakko avaa toi. Ei! 0%! Ei! Ei! Vittu, mä en kestä. Noni. Vittu pedopear, men vittuu! Ei, no niin, tunny vittu ja tapa. Tapa, no niin. No niin, sieltä hyppää tähän. Vittu, tää on idioottipeli, siis tää on ihan vitun vammanen peli, mä voin kertoa. Eiköhän tämä pelivideo ollut tässä. Voin kertoa, että saa aika haka olla, että pääsee tän niinku 5. päivän asti läpi. Ehkä kuumottaa jopa hieman liikaa pelata. Kiitos kun katsoit ja se on morjens!